ruvetaan antaa muita apuja. Ja sitä voi tehdä vähän aikaa, kerran pari. Mutta täytyy varoa sitä, ettei ajaudu siihen, että auttaa sitä aina. Koska sit me luullaan, että se varsa on oppinut asia, että se ei olekaan. Niin kuin äsken, musta on ihan ok, että sanoit, että sulla on tämmönen ääniapu, että se lähtee liikkeelle. Ei se ollutkaan. Joo. Ei osannutkaan. Ei niin. Niin se tekee, mä oon ajatellut. Joo, se tarvitsi sen, että sun jalat liikkuu. Yli 10 kertaa, niin liikuisi sun jalkaa. Ai mitä? Jos mä maiskuttan yli 10 kertaa, niin liikuta sun jalkaa, koska periaatteessa mä en saisi opettaa sitä maiskuttamista edes sanoakseni sulle, että auttaa. Tästä, niin se osaa pysähtyä. No niin, mehän kokeillaan. Eikä ohjassa jo niin, okei. Jos sä huomaat, että se meinaa lähteä eteenpäin, niin anna äkkiä se äänimerkki ja sit vaan kehut sillä, että se lähtee liikkeelle. Joo. Eli voit käyttää hyväksi sitä, mitä ajattelee liikkua. Älä lopeta äänimerkkiä ennen kuin se liikkuu. Liikkeelle lähtömerkkiä. Me ei voida opettaa sitä, jos se pysäytä sitä välillä. Tätä on hevosen kouluttaminen. Onpas valinnut vittumaisen. Sä voit vielä vaihtaa sen, koska se ei toimi. Mikä huulille vähän haluaa. Mitäs sä? Voit sä myöskin kertoa sille, kun sä haluat, että se pysähtyy. Nyt sä pysäytit sen ohjilla, se pysähtyi ihan hienosti, mutta mä pysäytin sen aina ääneen. Ja sit ohjilla. Niinkö mä osaan? Siis no niin okei, mä Okei, mä en kuulu. kuulu. Ei mitään, mä en kuulu. Okei, joo.
jalkoihin. Niin, joo. Koska sille on opetettu, että kun tästä painaa, niin sen kuuluu pysähtyä. Joo. Eli mieluummin napauta sitä sillä ohjalla sinne pepulle. Ja jos sulla on tavallinen liina, niin sillä sä voit tehdä niitä myötäysharjoituksia, niitä kääntymisharjoituksia, mutta toi on liian lyhyt. Joo. Ja sit tämän mä korjaisin pois, että sun pitää koko ajan koskea ihmiseen. No, ensimmäinen on, että älä saata kiusaukseen, eli älä on niin lähellä, että siellä on tarve koskea. Ja sitten toinen on se, että sä rupeat kertoa, että sun ei saa koskea. Jos niin lähestyy tavallaan pois. No et sä, haluat sä pois menee? Siis mä vaan sanon, että älä koske. Tätä mä en halua, että se tekee. Enhän mä halua, että se vaihe on suitsimista. Eli sä avaat sen narun ja tarjoat sille, että se rupeaa myötään sinne narun sisään. Tänne, näin. Joo. Ohjat kaulalla. Seuraava vaihe on säkitystä. Nyt mä en voi jatkaa tällä, koska tää on liian lyhyt. Niin, että ne narut koskee tänne ja se seisoo paikallaan. Se ei lähde mihinkään. Seuraava vaihe on, että sä otat sen narun tänne pepun taakse. Katot, että se jää tähän kintereiden yläpuolelle. Tähän. Ja tulet tänne viereen. Nythän se naru menee tuolta, tota kautta tonne. Ja sitten otat sit narusta pois. Ja silloinhan se naru lähtee pyytämään sen päätä tonne päin. Ja kun se lähtee kääntymään, niin koko ajan otat löysät pois. Ja sä lähdet kävelemään sinne päin, mihin teidän naamat osoitti alun perin. Ja kävelet sinne päin niin kauan, että se varsa on suorassa. Silloin sä opetat sen kääntyä oikealle, vaikka sä oot itse vasemmalla. Silloin sä suljet sen pois, että se ei lähde seuraa sun kehoa, vaan seuraa sitä narua. Eli sitä ohjaa. Ja kun se osaa ne, niin sit sulla on ohja oikealle ja sulla on ohja vasemmalle. Sen jälkeen sä voit niinku ajatella ohjas ajavassa sitä, että olettaen, että sulla on joku merkki, millä saat sen liikkeelle. Niin, joo. Eli sä tarvitset merkin, jolla sä saat sen liikkeelle. Okei, sä voit... No se Sintmakka ei varmaan halua, että sä käytät piiskaa, mutta me valjakokuskit käytetään piiskaa. Niin sä vois... Varmaan ootkin käynyt piiskalla sen läpi, et älä pelkää. Joo. Ja kun se ei pelkää sitä, niin sä rupeat opettaa, että se kohta mitä sä naputat, niin sen kohan pitää lähteä liikkeelle. Eli jos sä naputat sitä tänne, niin silloin me halutaan, että tää kohta lähtee liikkeelle. Noin. Jos sä naputat sitä tänne, niin me halutaan, että tää kohta lähtee liikkeelle. Eli aina se kohta, mihin sä kohdistat sun paineen, sun pyynnön, sen kohan pitäisi liikkua. Sitten vahvistaa sitä, jos ei tapahdu mitään. Mutta kun tämähän ei esimerkiksi se, että mä sykin, niin ajattele liikkumista. Mutta sen mä niin kun opettaisin jo vaikka niin kun harjatessa. Joo. Et jos mä haluan, että hevonen väistää mua, nyt se liikkuu. Okei, se liikkuu 2 senttiä, mutta se liikkuu. Eli se teki mitä mä pyysin, niin se apu loppuu saman tien. Ja kun mä harjaan niitä, niin se, että mä harjaan näin, niin se tarkoittaa, että se ei ole siinä vaan, ole siinä vaan äkkiä. Ja sitten mä rupean naputtaa sillä harjalla, jos mä haluan, että se väistää. Joo. Ja aluksi se naputtaminen riittää, että se vaan ajattelee liikkumista. Mutta sitten rupeat miettimään sitä, että mikä kohta ja mihin päin. Aivan. Koska jos me pyydetään nyt siirtyä näin, niin tästä tulee ensimmäiseksi tasapainonkorjausrefleksi ja painaa kohti. Ja siitä ei ole meille mitään hyötyä. Meidän ohkeet toivottavasti sykkii eikä puristu, kun me ratsastetaan. Ja kun me käännetään, niin meidän ohjat sykkii. Niin se on niin kuin loogista läpi sen koko elämän.